Oikein hyvää päivää teille arvoisat television katsojat. Olen iloinen, että saan jakaa Kristinuskon ABC-ohjelman teidän kanssanne avoimen Raamatun äärellä. Raamatusta me löydämme sellaisia avaimia ja neuvoja, että voisimme elää onnellisina. Mutta samalla Jumalan sana kertoo, että se meidän elämämme onni ja sopu on hyvin haavoittuvaista. Kahden ihmisen keskinäinen rakkaus voi niin helposti rikkoutua. Psalmissa 133 ovat tällaiset kauniit sanat. Katso, kuinka hyvää ja suloista on, että veljekset sovussa asuvat. Me kaikki allekirjoitamme tämän toteamuksen. Isinne ja äitinä me iloitsemme, jos lapsillamme menee hyvin. Isovanhempina me iloitsemme, jos näemme kaikkien lastenlasten leikkivän ilman riitaa. Mutta senkin me tiedämme, että ei aina ole helppoa löytää sovussa eläviä. Niitä ei ainakaan ole kovin helppoa löytää Raamatusta. Ehkä ihmettele tätä. Tunnetuimmat keskenään hyvin vaikeisiin suhteisiin joutuneet Raamatun henkilöt ovat tutut Esau ja Jaakob. He olivat kaksospoikia. Heillä oli vähän erilaiset ammatit. He olivat luonteeltaan erilaisia. Ja siksi Raamattu kertoo, että noiden veljesten välille tuli monenlaista napinaa. Nuo suhteet menivät kokonaan rikki sen jälkeen, kun Jaakob oli pettänyt vanhempaa veljeä, valehdellut isälleen ja saanut isältään vanhemman veljen siunauksen. Sen tuloksena Raamattu kertoo, että Jaakob joutuu jopa pakenemaan kodistaan. Vuosikymmeniä hän eli sukulaisten luona vieraassa maassa ja meni siellä naimisiin. Ja mitä hän siellä sai kokea? Hän oli lapsuuskodissaan pettänyt isän ja veljensä, mutta siellä uudella maalla hänen appiukkonsa petti häntä monella tavalla. Eli Jaakobin elämä todistaa sen, että mitä me itse kylvämme, sen me myös myöhemmin elämässämme niitämme. Aika kipeä ajatus, jonka pitäisi tehdä myöskin meistä vähän viisaampia omassa elämässämme. Raamattu kertoo, että kahden raamatullisen veljeksen, Jaakobin ja Esaun, väljet olivat huonot. Ja tämä kuva oikeastaan paljastaa myöskin syyn siihen. Nimittäin heidän äitinsä Rebekka ei osannut olla tasapuolinen suhteessa poikiinsa. Hän suosi ja lelli monella tavalla Jaakobia. Ja on päivän selvää, että tuo äidin asenne rikkoi veljesten väliset suhteet. Näin käy liian usein liian monessa kodissa. Me emme vanhempina osaa olla tasapuolisia kaikkia lapsiamme kohtaan. Sopu Esaun ja Jaakobin välille tuli vasta kymmeniä vuosia myöhemmin, kun Jaakob lopulta halusi palata lapsuuden maisemiin. Ja Raamattu kertoo, että todella veljet oppivat antamaan toisilleen anteeksi. Voisimme ottaa Raamatusta vielä toisen miesparin, kuningas Saulin ja myöhemmin kuninkaaksi tulleen Daavidin. Heilläkään ei ollut kovin mairittelevat suhteet. Saul oli kuningas ja hänellä oli taipumusta hyvin usein mielipahaan ja masennukseen. Tässä tilanteessa nuori Daavid, joka oli tunnettu soittotaidoistaan, kutsuttiin kuninkaan hoviin soittamaan kuninkaalle silloin, kun hän vaipui synkkyyteen. Kun sitten Israel joutui taistelemaan ja israelaisten vastustajat ehdottivat kaksintaistelua, heillä oli asettaa taisteluun tuo surullisen kuuluisa Goliat, paljon pitempi kuin muut sotilaat. Goliatilla oli kaikki täydellinen sotavarustus. Yksikään juutalaisista sotilaista ei uskaltanut mennä tapaamaan Goliatia. Ehkä muistat tämän kertomuksen. Sitten pieni Daavid tuli tuomaan isän lähettämänä evästä velilleen, jotka olivat siellä taistelurintamassa. Ja Daavid suostui kohtaamaan Goliatin. Hän luotti vain niihin taitoihin, joita hän paimenessa ollessaan oli saanut. Eli hänellä oli linko, jota hän pyöritti, ja siihen lingon päähän hän asetti pienen sileän kiven ja tähtäsi sitten ja halusi, että linko osuu oikeaan kohtaan. Yhdellä kivellä Daavid surmasi Goliatin.
Ja mitä oli tästä seurauksena? Kaikki juutalaiset, varsinkin naiset, virittivät Daavidille ylistyslaulun. Sen kertose kuuluu Raamatun mukaan näin. Saul voitti 1000, mutta Daavid voitti 10 000. Ja kun kuningas kuuli kaiken tämän, hänen sydän täyttyi vihasta ja kateudesta Daavidia kohtaan. Muutamia kertoja, kun Daavid siellä kuninkaanlinnassa soitteli kuninkaalle, Saul otti keihään ja yritti keihästää Daavidin kuoliaaksi. Hän ei onnistunut. Raamattu kertoo, että kuninkaan viha oli niin suuri, että kun Daavid sitten pakeni erämaahan, kuningas lähti sotilaineen sinne ajamaan Daavidia takaa. Mutta Daavid ei halunnut, vaikka hänellä oli siihen mahdollisuus, kädellä satuttaa kuningasta. Hän tavallaan menetteli sillä tavalla, niin kuin Jeesuskin Raamatussa opettaa. Se, mitä me luemme Raamatusta, näistä rikkoutuneista ihmissuhteista, se tulee hyvin usein arjessa hyvin lähelle meitä. Sillä mekin koemme elämässä usein, että suhteet jopa ystäviin menevät rikki. Joskus kuulemme, että ystävä, johon olemme luottaneet, jolla olemme kertoneet salaisuuksia, onkin mennyt kertomaan ne muille. Ja se haavoittaa meidän sydäntämme. Joku naapuri voi tehdä meille pahaa ja niin edelleen. Ja aina nämä ovat todella ikäviä asioita. Kotihan on meille kaikille sellainen paikka, missä sen sovun todella pitäisi asua, jos ei muualla asukkaan. Mutta lukemattomat avioerot kertovat, että sopu ei aina asu edes omassa kodissa. Vuosia sitten olin seurakunnassa pappina ja menin yhteen kotitilaisuuteen. Tuon kodin vanha isäntä oli kuollut vuotta aikaisemmin ja tavallaan siinä kodissa pidettiin hengellinen tilaisuus, jossa myöskin haluttiin muistella kodin nukkunutta isää. Minä tiesin, että tuolla isällä oli 7 lasta. Ja kun menin tuohon tilaisuuteen, kättelin kaikkia vieraita ja yritin vieraiden joukosta löytää ne 7 lasta. Ajattelin, totta kai he ovat tulleet isänsä muistotilaisuuteen. Siellä oli ainoastaan 2 lasta. Kun sitten vähän myöhemmin joimme kahvia, minä kuiskasin vieressä istuvalle miehelle, miksi kaikki lapset eivät ole saapuneet. Ja hän vastasi vielä hiljaisemmalla äänellä, Pentti, he ovat koko vuoden ajan riidelleet perinnöstä ja siksi muut lapset eivät ole saapuneet tänne. Jälleen yksi syy siihen, mitä varten monien sisarusten välit menevät rikki. Me haluamme vähän enemmän kuin toiset siitä, mitä lapsuuskoti voi meille antaa. Mitä Raamattu opettaa meille? Miten meidän tulisi suhtautua lähimmäisiimme, rakkaisiimme? Luukas kirjoittaa Jeesuksen sanoina näin. Mutta teille, jotka kuulette, minä sanon. Rakastakaa vihollisianne, tehkää hyvää niille, jotka teitä vihaavat. Siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat. Rukoilkaa niiden edestä, jotka teitä parjaavat. Jos joku lyö sinua toiselle poskelle, tarjoa hänelle toinenkin. Ja jos joku ottaa sinulta vaipan, älä kiele häneltä ihokastakaan. Anna jokaiselle, joka sinulta anoo. Äläkä vaadi takaisin siltä, joka sinun omasi ottaa. Ja niin kuin tahdotte ihmisten teille tekevän, niin tehkää tekin heille. Äärettömän vaikea asia. Me tiedämme, että Daavid paimenpoikana ollessaan, soittaessaan kuninkaan linnassa kuningas Saulille, pystyi tähän. Hän ei kostanut mitään. Vaikka kuningas oli yrittänyt häntä keihästää, Daavid tuli takaisin ja palveli. Daavid pystyi tähän. Siksi Raamatussa sanotaan, että hän oli Jumalan mieleinen mies. Mutta meidän on kristittynä pakko sanoa, että kun Jeesus kehottaa meitä antamaan vihollisillemme anteeksi, hän samalla antaa meille sellaisen elämän vaikeimman läksyn. Se ei ole kenellekään kovin helppoa. Ja tie siihen voi käydä sitä kautta, että me joudumme rukoilemaan
että Jumala muuttaa meidän oman sydämen. Että Jumala vapauttaa meidät siitä vihan ja kostonhalun tunteesta, joka on ehkä vuosia sitten laskeutunut meidän sisimpäämme. Me emme voi olla onnellisia, jos me olemme oman sydämemme vihan vankeja. Siksi roomalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa, älkää itse kostako, rakkaani, vaan antakaa sijaa Jumalan vihalle. Sillä kirjoitettu on, minun on kosto, minä olen maksava, sanoo Herra. Vaan jos vihamiehelläsi on nälkä, ruoki häntä. Jos hänellä on jano, juota häntä. Sillä näin tehden sinä kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Älä anna pahan voittaa itseäsi, vaan voita sinä paha hyvällä. Ehkä voisimme tämän opetuksen mukaan aloittaa elämän jo tänään. Mietipä, onko sinulla naapuri, joka on loukannut sinua? Joka on ehkä monta kertaa tehnyt sinun elämäsi murheelliseksi. Mene ja yllätä tuo naapuri viemällä lämpimäiset. Näet hänen kasvoistaan, että hän on yllättynyt. Tästä voi alkaa jotakin äärettömän hyvää tuon naapurin ja sinun välilläsi. Että me jaksaisimme antaa vihamiehillemme anteeksi, me tarvitsemme esimerkkejä, kertomuksia siitä, että monet kristityt ovat näin tehneet. Yhden tosi kertomuksen kerron teille. Meidän perheemme tytär oli kauan lähetystyössä Afganistanissa, muslimimaassa. Hänellä oli siellä monia muita lähettiystäviä. Muun muassa eräs englantilainen Gail Williams-niminen nainen. Tämä Gail Williams oli saanut Jumalalta tehtäväksi mennä auttamaan lapsia, jotka tarvitsivat erityistä hoitoa. Ennen kaikkea kehitysvammaisia. Hän palveli ensin Pakistanissa, mutta siirtyi sitten Afganistaniin, Kabuliin ja asui aivan siellä meidän tyttäremme lähellä. Vuonna 2002, eräänä kauniina aamuna, hän lähti kotoaan työpaikalle. Hän halusi mennä kävellen ja nauttia aamuauringosta. Hän yllättyi. Yhtäkkiä kaksi afganilaista nuorta miestä ajoi moottoripyörillä siihen hänen vierelleen, pysähtyivät, ottivat konepistolin ja ampuivat hänet kuoliaaksi. Tämä Gail Williams oli eläessään kertonut, että jos hän kuolee joskus Afganistanissa, hän haluaa tulla haudatuksi sinne, koska Jumala oli antanut hänelle tällaisen rakkauden tuota maata kohtaan. Ja Kabulissa järjestettiinkin hänen hautajaisensa. Hänen äitinsä lensi Englannista tyttärensä hautajaisiin. Presidentti Karzai esitti äidille surunvarittelun. Ja Gailin äiti sai vierailla myöskin presidentin luona. Ja tuossa vastaanotossa, mitä Gailin äiti sanoi Afganistanin presidentille? Herra presidentti, me olemme antaneet anteeksi teille ja maallemme ja myöskin tyttäreni murhaajille, koska tyttärenekin haluaisi antaa anteeksi tämän vääryyden. Se oli aika paljon äidiltä. Eivät kaikki äidit tähän pysty, mutta Jumala oli antanut tuolle Gailin äidille rakkauden. Hän ei halunnut jäädä vihan vangiksi, vaan Jumalan rakkaus vapautti hänet. Jos mieleen tulee tällaisia lähimmäisiä, jotka ovat meitä loukanneet, annetaan anteeksi. Ja viedään vaikka niitä pieniä maistiaisia ja osoitetaan, että meidän puoleltamme välit ovat kunnossa. Oikein sopuisaa päivää kaikille.